Tähänkö mä nyt hyppään? Moikka! Mä oon Elina. Mä oon Vauvakaupan perustaja ja omistaja. Mä oon ollut lastentarvikealalla jo vuodesta 2009, kun mun äitini perusti lastentarvikeliikkeen Kajaaniin. Monen mutkan kautta päädyttiin lopulta tänne Tampereelle ja itse oon pyöritellyt täällä myymälöitä jo toista kymmentä vuotta. Vauvahan on avattu 2018, koska mä halusin tuoda alalle vähän jotakin muuta, uutta ja erilaista. Firman nimihan on Wow Experience, koska come on, vauvan saaminen on aina aikamoinen wow-elämys. Tätä me halutaan jalkauttaa tänne myymälään luomalla ensinnäkin kauniita visuaalisia esillepanoja, mutta ennen kaikkea meidän tuotevalikoima on ihan superhyvä. Se on tarkoin valittu ja palvelee monenlaisia tarpeita. Tämän kaiken lisäksi myöskin meidän henkilökunta, se on ihan ässää. Ne osaa vaikka mitä näistä tuotteista ja olla apuna valitsemassa just teille sopivia kamppeita. Itsekin pääsin haalimaan käyttökokemuksia näistä tuotteista, kun mun esikoispoikani syntyi vuonna 2021. Tuotevalikoimahan meillä on ihan superlaaja. Meiltä löytyy kaikkea tutista turvaistuimiin. Löytyy vaunut, rattaat, hoitolaukut, on kaikkea sitteriä, tukivyötä, löytyy ruokailukamat, syöttötuolit, kaikkea mahdollista. Kaikkia näitä tuotteitahan yhdistää se, että ne on mahdollisimman käytännöllisiä vauva-arjessa. Sen lisäksi ne on mahdollisimman laadukkaita, pitkäikäisiä ja mahdollisuuksien mukaan aina kotimaisia ja mahdollisimman eettisiä. Mitä meiltä ei löydy? No kerroppa sä. Me pyritään mahdollisuuksien mukaan aina kuuntelemaan asiakkaiden toiveita ja järkkäilemään sitten tarpeellisia kamppeita valikoimaan. Tällä myymälällä me pyöritään vauvan poppon kanssa joka päivä ja nettikauppa tietysti palvelee 24/7. Ja meillä on ihan sikanopeat toimitukset. Lämpimästi tervetuloa!